Paikka. Nyt on tiukka paikka lähteä parantamaan, pakko. 70 pistettä, mutta se ei hänelle riitä. Me ollaan treeneissä nähty kovempia vetoja montakin. Katotaas! Aivan varmana nyt löytyy ykkösklippi. Katotaas! Ja siellä ollaan! Ja luukku nousee, ykkönen, kakkonen. Ja kohti kolmosta nyt napsulia sisällä, mutta ei se haittaa. Ja nelonen löytyy täydellisesti. Viitonen on hyvä. Ja kutonen 3/4 Parantaa. Oliko siellä ykkösen jälkeen vähän korjaamista? Parantelee kyllä sitten aivan sataa varmasti, että ykkösellä käytiin tosi syvällä, niin napsun joutui sinne korjaamaan. Kolmonen ehkä meni parikymmentä senttiä liian. 3 pistettä kyllä siellä oli korjaamista ykkösellä ja vähän klipeissä muutakin. Mikko Keltola sitten vanhalla sotaratsu Suarerilla, ykköseltä 2 lippua, kakkonen on hyvä. Sitten taidetaan vaihtaa vaihdetta, lähtee kolmoselle, se löytyy. Nelonen löytyy ok, tulee vähän liian aikaisin pois. Vitosen kiertää liian kaukaa ja kutosen sitten tollesti puolittain. Joo, siinä nelosklipillä vähän näytti sille, että meinaako pikkasen nyytää toi auto. Joutui ihan kytkimellä potkaisemaan uudelleen, että sai vietyä sen klipin siitä. Ja kutonen meni sitten vähän turhan syvältä, mutta muuten oli kyllä Nikolla tosi hyvä veto. Ja Raatikaisen Sami seuraavana viivalle ja Sami Raatikaisen yhteistyökumppanit. Max Lift, H. Raatikainen Oy, Koneurakointi Lohkoi Oy, Roteri Oy. Löytyy SKR Motorsport joka paikasta. Jussi, Tanja, Ojala, Matti ja Hebe on hommissa. 72 pistettä Niko Peltola. Ja Sami Raatikainen matkaan. Sieltä vaihdetaan. Samsonaksella vaihdetaan. Lähdetään kohti ykköslippiä. Ykkönen on hyvä. Sieltä nousee 2 lippua. Iso kulma, iso savu. Nyt on meininki. Kolmannen menee vähän liian sisältä. Ja nelonen, se on hyvä. Nelonen on hyvä, kyllä. Ja vitoselle se yksi pyörä. Ja siitä nyt haetaan syvältä se kutonen. Kyllä, kyllä. Mitäs Timo? Sä oot vähän tiimiläinen, niin mitä? Vähän suu meni leveän hymy. Sanotaanko näin, että oho, nyt oli muuten Samilla sitten oikeesti kova veto. Että toki siellä on aina muutamia pikkujuttuja, mitä voi korjata, mutta erittäin hyvä veto minun silmään. Kyllä Raatikainen varmasti parantaa, kun siellä viivalla tai lämmittelemässä on Oskar Haveri. Haverin yhteistyökumppaneina isoimmat yhteistyökumppanit, konepalvelu Haveri, EPN Design, Laumex, Smile, Mäntypirtti. Tiparetaan Timon kanssa ihan juuri tänne, mutta vielä ollaan mukana. Ykkönen on hyvä, kakkonen on hyvä, nyt on meininki. Ja sitten, kyllä, kolmonen, sitten nelonen, jää sisälle, joutuu pommittamaan, ei välitys, on ihan täydellinen. Vitonen löytyy ja kutonen löytyy. No niin! Siinä oli kyllä menoa ja meininki ja savua löytyi paljon, vauhtia, kulmaa oli erittäin hyvin, mutta harmillisesti nelosklippialue menee pikkasen ohi, eli sieltä tulee kyllä tuomaristo rokottamaan sitten pisteet. Elena Helme lämmittelee renkaita, Elenan isoimmat yhteistyökumppanit Fixus, Teknotyö, Kuuma Sinkitys, Auramaan auto. JT Motors, Tammisilla vuosikatsastus, eri hinaus löytyy IG:ssä ja muualla Drama Drift ja YouTubessa Elena Helme. Friends Hairi paukkoja kohti viivaa ja siellä on syvällä. Ykkönen 2 lippua. Kakkonen on syvällä, nyt ollaan alku menty hyvin. Aika pienellä kulmalla mennään kolmonen, mutta se löytyy, ei se mitään, linjaa hyvä. Ja nelonen löytyy. Konepelti otettu pois, lämpöä kerää, nelonen, vitonen löytyy, kutonen vähän liian syvällä. Pauluksella oli jotain lämpöongelmia, sieltä on otettu pelti pois, että saa vähän happi, mutta oli sitä meininkiä. Kyllä se tommonen räyväkkä veto näyttää aina mukavalle ja yleisö ihan varmasti tykkää siitä. Nelosella käytiin vaan harmillisesti vähän leveellä ja tuossa kolmosklipillä olisi saanut ehkä kulmaa olla napsu enemmän. Ja ehkä kutonen se pahin meni yli. AP Kylveen. Toiminimi AP Kylveen, ajoneuvohuolto Turbiili, Peimet Oy, Laatukumppani Oy. Sehän on niinku meikäläinen, sehän voisi olla mun firma. Enset Oy, Nettomatti Oy,
Kylveen Drift Team IG:ssä ja joka puolella Apikorja TikTokissa. Ja sitten tiimiläisiä löytyy Miikka, Mike, Ville, Severi, Tuomas ja Henry. Ja sitten mennään jo Skyline 3-2 kohti ykkösklippiä. Katsotaan, siellä ollaan. Ja kakkosella ollaan. Sitten lähdetään kiihdyttämään tänne päin. Alkurata mennyt hyvin, kolmonen ohi. Aika rauhallinen tulla neloselle. Se jää vähän puolittaiseksi. Oli saanut tulla lujempaa. Viitonen tulee sitten. Nelonen. Tai korjaan kutonen jää vähän sisälle. Otti vähän liikaa vauhtia pois. Ja Perkkiön pisteet. 77 pistettä Paulus Perkkiö. Joo, siellä Kylveni kävi vähän ykkösklipillä seinää pussaamassa ja pikkainen oikeneminen oli siellä. Sitten nelosena ajauduttiin vähän liian aikaiseen poikkeen. Kutonen. AP Kylveen 74 pistettä. Teemu Järvenpää, MK4 Supra ja niin. Näin. Siihen ei tarvinnut kuin vähän kiihdyttää ja olisiko voimansiirtopuolen roppleema, olisiko? Yksi pyörä vaan pyöri, niin Tuukka Sairo näyttää, kyllä. Ei se mitään, Teemulla oli pohjilla. 5-3 pohjilla, jotenka ei muuta kuin vetärin vaihto hommiin tai mikä nyt onkaan sitten rikki. Kun sieltä jo saadaan HPL Motorsportin Matti. Eemi Härmä, 73 pistettä ja kaaviossa on Härmän Eemikin hienosti. Ja Joonas Klemetsi lähtee ekalla vedolla muistaakseni reilu 80. Ja ykkösklippi löytyy ja nyt aletaan purkamaan jo Nissania. Ykkönen, kakkonen, jees. Kolmonen aika syvällä, mutta OK, nelonen ja takaluukku jää jo sinne. Nelonen löytyy. Sitten löytyy viitonenkin. No kutonen ei löydy. Siinä oli räyhää. Siinä oli sitä ja ajolinja oli itse asiassa tosi hyvä siinä, että tuolla kutosella oli sitten enemmänkin sitä ongelmaa. Ykkösellä toki napsu liian syvällä, kun lenteli vähän lasikuiden palasia, mutta ei se juurikaan vaikuttanut ajamiseen. Ja Mikko Viitala saanut autonsa kuntoon, 44 vuotta, Sastamalasta Camaro RS vuodelta 1970. Remmi johdettu LS3 800 heppaa. Yhteistyökumppani Futures V8 Only, SK Kaivin LSX Factory by Auto Viitala, Vammala Moottorikoneistamo Payment Oy. Auto Viitala löytyy jokaisesta tuutista ja todella paljon vanhoja partasuisia mekaanikkoja. Joonas Klemets parantaa pisteet 91. Bra jopat, bra. Kyllä, se kahdellakin kielellä meni. Mennään Mikolla nolla pohjilla, ei päässyt ensimmäisen vetoon, jotenka nyt pitää jotkut. Ja heti ykkönen löytyy, kakkonen löytyy. Korjaa kakkosen jälkeen, ei se mitään, kolmonen löytyy. Ai, suoristaa. Katsotaan, onko se tuomariston mielestä nolla. Nelonen OK, vitonen ja kutonen jää. Oliko siinä pro-luokkaa vaan liian suuri suoristaminen kolmosen jälkeen, Timo? Se on sanottu, että se on siinä rajoilla, että joka tapauksessa ainakin suuri vähennys siitä varmasti tulee. Ja sitä myötä ajautui vähän ongelmiin kyllä tuossa radan loppupätkällä. Katsotaan, mutta otetaan Janne Laakso jo sinne lämmittelemään. SFT Fintechnica Oy, Ferrain Oy, Pro Transport Ahola Oy, Ylisähkö. Seinäjoen rengaskeskus löytyy J. Laakso IG:ssä, Power to Drift Teami muualla. Ja tiimiläisiksi oli löydetty vanhoja miehiä, Mäkelää ja Jappaa ja muita. Sieltä on jostain Seinäjoen baarista löytynyt vielä viimeiset mohikaanit Jannelle mekaanikon. Mut hienoa nähdä miehiä, jotka ei ole moneen vuoteen ollut näissä hommissa, mutta heti kun lähtee Jannekin ajelemaan, niin ollaan lähdetty matkaan. Mikko Viitala ottaa pisteet, 67 pistettä ja kaavioon. Ja laitetaan Janne Laakso sitten matkaan. Hiputellaan ykköstä. Oho, täydellinen ajallinen ykkösellä. Kakkonen hyvä, nyt jäätä vaan haettu pisteen. Kolmonen on hyvä. Sit siitä välitystä ja puutumista. Katsotaan saadaanko heräämään saa isolla jahdulla. Nelonen on hyvä. Viitonen on hyvä. Hei!
mutta... Nelosella ei niin syvällä kuin pitäisi olla, ja vitonen vähän tuolla iso, korjaan kutosella iso puolen vaihto, mutta hyvää tekemistä Jannelta. Oli kyllä sieltä se vanha tuttu laakse Janne rupeaa löytymään, että tosi kova rähinä päällä. Tuota ykkönen, kakkonen, kolmonen tuli kyllä erittäin hyvästi. Neloselle tullessa vähän himmaili turha paljon, että voisi ehkä rohkeammin tulla kaasulla, niin se menisi tuon loppurataan sitä sitten johdolla. Joo, ja syttyi auto vähän paremmin. Ei niin hyvin kuin Haverilla. Joni Vitsu Iitaniemi viivalla. Suomen autohuolto Pirkanen, ympäristöpalvelut, Madness Service, EasyFit, Rovaniemi, KJ Multiservice. Löytyy Team Madness melkein jokaisesta somesta. Janne Laakso 68 pistettä, ja eiköhän silläkin nyt kyllä kaaviossa olla. Ja Vitsu matkaa, rauhallinen startti, ja sit lähdetään. Oli sen verran nyt. Jaha, nyt oli kyllä niin rauhallinen, että jotain tekniikkamurheita siellä ikävä kyllä Vitsulla. Oliko Vitsulla pisteitä pohjilla? Joo, kyllä siellä on Vitsulla ollut pitkin viikonloppua aika paljon ongelmia autotekniikan kanssa, ja jotakin siellä nyt taisi rikki taas mennä, ja valitettavasti tuli tupla nollat, eli kiikarit tuli, ja nyt sitä aletaan pakkailemaan tavaroita ja lähdetään kotimatkalle. Ja ensimmäisen kierroksen yksi ehkä jopa yllättäjistä, Matias Lindell, Autoliike Kaarax, Protec Autohuolto Oy, K-Rajanime Oy, BVS Gruppi. Matias Lindell löytyy, ja tiimiläiset lyhyesti IT-mekaanikkona, ja isipappa siellä on myöskin. 87 pohjilla Lindellillä, katsotaan, nyt. Oliko se vain yksi ihmeellinen veto vai? Mitenkä menee kakkosveto, kun Matias lähtee kohti ykkösklippiä? On vauhtia ainakin ja halua, ei lähdetä nostelemaan. Ykkönen löytyy, kakkonen, hei! Se ei ole mikään ylläri se yksi veto. Kolmonen löytyy. Neloselle liimataan sekin täydellisesti. Ja lähdetään kohti vitosta, vitoselle se yksi pyörä, mitä halutaan, ja sitten kutonen. Mitä me täällä haukutaan ja ihmetellään, että oliko se vain yllätysveto, se yksi veto? Ei, se ei ollut. Matias Lindell näyttää. Hän on tullut FDS-sarjaa taistelemaan kärkipaikoista. Oli tosi hieno veto. Oli kyllä kaikki klippialueet löydy käytännössä täydellisesti. Mutta myös tulikin ajolinjasta täydet pisteet. Onko yleisö valmiina kuuntelemaan Matiaksen pisteet? Matias Lindell, ensimmäinen Pro-luokan kilpailu, 97 pistettä. Oho, meillä meni ihan Haaponiemikin ohi täällä, mutta ei se mitään. Joonas Haaponiemi, X1R, Hikoki, Jasa, Sievi, Askonauto, Kiiltopiste, Katalon Drift Team ja kaikenlaisia mekaanikkoja, Antti, Jukka, Pekka, Eetu, Jaakko, Joni ja Lasse. Ja laitetaan sitten Haaponiemi Joonaskin matkaan. Sieltä niin, ykköskyppiä. On raivokas taulupäin. On raivokas nyt. Sisällä. Ja sitten mennään nelonen täydellinen. On vauhtia, on kulmaa, on savua. Ja terve, pallo pyörii. Vitonen ja kutonen löytyy. Kyllä tekee Joonas Haaponiemikin sit sellaisen vedon tähän paikkaan. Oho, alkaa se pojat lyömään ihan kunnon suoltopäällittäni, nimittäin en malta odottaa, että päästään pari ajoja vetämään, kun tuossa on myöhemmin. Se on kyllä ihan hyvä, että me ollaan täällä, koska pojat ajaa sellaisia vetoja, meillä ei olisi tarjolla lajittelussa, kun siellä